No niin, tultiin Korkeakangas Trail Centerin veljaksen kanssa kattelee, miltä täällä näyttää. Hauskan näköistä linjaa. Katsotaan, miten meidän käy. Ei ole kumpikaan ikinä ennen ajettu täällä, mutta otetaan tyypit. Rullaillaan sellainen asiallisesti, fiksusti. Liukasta on. Ei ole täälläkään satanut ihan liikaa. Siistiä linjaa. Niin, kokeillaan tästä toinen linja. Tää on tämmönen enska henkisempi. Ai tossa oli toi. Mä unohdin kokonaan. Sitten taas iisisti seuraavaa linjaa. Linja mitä mustanaamiokin ajaisi. Phantom's Choice. Ui! Teräviä reunoja. Se oli hauska. Hey.
kokeillaan vähän tätä permilinjaa. Ei mitään hajua, miten tää menee. Ei mitään täällä on vastassa, mutta... Ihan hyvältä vaikuttaa. Elias karkaa. Jyrkkä hyppyri. Okei, lähes hyppylinjaa. Ui. Sattuko? Ei. Sellainen hauskuus oli Korkeakangas Trail Center. Tullaan ehdottomasti toistekin isommalla porukalla. Hauskoja linjoja. Ihan joka kohdasta ei uskaltanut itse ajaa, mutta onneksi Elias suoritti kaikki vaaralliset haasteet. Ei mitään, jatketaan ensi kerralla. Moro!